Snakekins tässä morjesta. Tänään pelataan peliä nimeltä Nation Red. Löysin se Steamista ja on ilman viikonloppu, et silleen. Mietin, että tuleeko tää porukka mukaan, että onks mun mikki edes päällä. On se päällä nähtävästi. Ihan sekasi. Mut kuitenkin. Tää oli tällainen mukava pelin näköinen. Mä rupesin katsomaan. Tässä on tasan 4 klassia. Sniperi, Gunneri, Medikki ja Scoutti. Ja mä aion käyttää Gunneri. Aloitan vaan peli suoraan tässä näin. Että tää on niinku tällainen. Räiskintäpeli suoraan sanottuna. Juu, että on tällaista heti alusta. Räiskitään vaan. Ja kyllä, koska tää on nyt yksin pelin muodossa. Mukaan vaikee. Mutta anarkisti tos noin. Syökää tästä. Koska on niin hauskaa juosta tässä ja räiskii vaan niin pirusti. Jes. Tää tulla. Tai kertaa välttää sitä yhtä perkkiä. No yksi kerta vahingon sotii. Jees. Paras veivi mihin on päässyt taitaa olla tuolla noin jossain. Ei se kauhean korkea ollut. Ku 16 olisiko ollut. Syökä tästä siis. Tän tosta tollanen. Automatic Seekers. Tän tosta nailguni. Naulapyssy. Täällä vasta on hauskaa ampua, kun saa tää no reloadi. Miniguni ainakin. Mä tiedän, että vahingoittaks sitten näitä seiniä tässä näin. Ei. Onneksi. Joo. Mulla on tässä tällainen hauska kaveri tässä nyt räiskemässä taas samaan aikaan. No niin, otan toi. Remote Weapon Station. Minigun! Tänne näin se. Jaa, mä oon mun tollaista 2. Kymmenäkö syö rimmerre? Tää kuoli kaikki. Vittu. Wave 3. 80 zombi hostaile. Täh? Random stimpacki spawnas toho. Tää tulla. No mitähän on kaikki ihan randomia nää yhdet. Mitäs sinä siitä? Ai, mitäs tää ottais? Auto experience, tarvitaan se. Se on paras ottaa niin aikaisin kun sen saa. Tulee koko ajan mennä automaattisesti expaa ja niin edespäin. Tää lagi ei oo kyllä mikään paras. Täällä ei pysty sietämään tätä lagia tässä näin kun kuva, niin pakko sanoa, että ei tässä paljon mitään pysty tekemään. Target crosshairs, pomfteletti. Joo, et kyllä se niinku paranee sit vähän ajan päästä kun pelaa tätä peliä. Niin kyllä se lagi sit katoaa tässä. Kun tappaa näitä zombeja. Et kuvailee vinkiksi, että frapsi sit lagittaa jonkin verran. Vaikka mitä peli pelaisit. Riippuu koneesta todennäköisesti. Mullakin on näitä uusimpia koneita, niin en mä tiedä mikä tässä nyt oikein sit on. Sen mä tiedän, mä heitän pommeja tänne. Tää nyt räjähtelee randomisti koko ajan porukkaa. Sillä. Se sitä minigun zombin tässä nyt tapettu ainakin. Taitaa olla musuuri.
Onneksi ne vahingoittuu omistakin räjähdyksistä nyt kun mulla on se perkki käytös. Se yksi hassu hauska perkki. Mulla muistaa, että mulla on täällä muitakin aseita käytössä. Tässä ottais. Onks toi zombi vielä ääneen? Oh, ääni kuuluu. Shotti mulla olikin. Aloitetaan räiskintä. Todellakin tää on sit veivi 9 vasta. Eiku 6. Mä olen vielä 9. Mitä enemmän zombeja on sit ruudulla, sitä enemmän lagittaa. Mä yritän pelata niin, ettei tuu kauhean iso lagi. Mä saan kuvattu tää hyvin. Ja mulla ei oo mitään vitu NPC-soldiereita täällä näin. Oliskin, mä oisin iloinen. No, tää on free weekendi. Tätä Elimination ready. Tuolla on nähdään sitä grenade zombi jossain. Räiskimässä tossa noin. Tästä cloakki käyttöön. Se vittu ei lagittaa. Liikaa zombeja ruudulla. Tästä aset ottais. Intensity. Faster rate of fire. Okei. Mä ammun nopeasti, mutta mä samalla käytän tätä myös nopeammin. Vittu. No, ainakin mä voin tällä räiskin sitten tässä jonkin aikaa. Käytän tätä. On zombies of fire, transfer fire to add yes zombie. Aha. Näyttäisin ne zombit nyt polttaa toisia tässä samalla sit. Ton perkin avulla. En mä tiedä, kun en oo jaksanut ennen ottaa oikein. Nyt se sitten tiedetään. Todellakin jos ei pelaa tutorialia, niin ei tiedä paljon mitään tästä pelistä. Mutta tää on nyt vaan tällaista. Mulla on ihan sama. Extra ammo for each grenade you carry. Okei, siistiä. Tuplaa expad. Jes tossa. Räiskitään taas tälleen. Yritetään välttää nyt jotain näitä kaikki juttuja. Tuolta tulee varmaan brawleri tai joku, en tiedä, päätellään ainakaan. Kuitenkin. Räiskitään nyt tässä ja pelaa tätä niin kauan kuin pystyy. En mä tiedä kuinka kauan normisti yksi tällä rundi voi kestää. Tätä yksi sellainen peli. Räiskitään tässä läpi. Jos vaikka kävisi jotain hauskaa. Always drop a grenade. But 50% for increased XP. Vittu, mä en ehtinyt ottaa sitä. Tää on tästä tällainen. Todellakin mä suosittelen, että liikut koko ajan sit tässä peliaikaa. Mä nyt mokasin tässä pari kertaa taas kerran. Yllätys, yllätys, mut mulla on onneksi toi regeneroituminen. Silleen. Ei siinä mitään. Räiskin nyt minkä kerkee. Tää tippuu sit taivaalta välillä pommeja. Stimpacki. Pelin tarkoitus on siis selvitä niin pitkään kuin huvittaa, et More pain, more gain, fuck that.
Burn nearby enemies. Nähtävästi vihkut palata samaan aikaan, kun ne tulee mun lähellä. Mahtavaa, eli jos mä jotenkin onnistun nyt mogaamaan ihan sama. Rage against the machine. Voi vaan räiskiä loputtomitunkaan, jos mä saan rage. Tää ihan hauskaa loppujen lopuksi. Joo, koska mulla todellakin on täällä... Mikä vitu se on, mitä nyt on? En tiedä. Pelastetaan kaverei. Yritän pelastaa se. Räiski. Noniin. Kaveri on siis pelastettu. Sitten, jos käy tälleen, niin sit käy näin. Mut sit kans käy näin. Vittun Datsuni. Mä en siis vois sietääkään sitä, jos on tällainen nuubikaveri tässä näin, joka ei sit pärjää yhtään sekuntia ilman, että kuolee. Liikkeessä täytyy koko ajan olla, kuitenkin. Et pystyy pärjäämään. Kuitenkin. Mene sinne. Räiskitään viimeistä päivää. Ei oo friendly fire päällä onneksi. Ei oo hätää siitä, mä tappaisin se itse. Siinä on se, taas se. Todennäköisesti ei ole mikään suomalainen tyyppi, et ihan sama. Kuitenkin. Jotain jälleen silloin varmaan pääs. Mä toivon, että mä en kuole itse. Tässä näin kun mä yritän pelaa tätä samaa aikaa kun mä pelaan sitä kaveria. Vittu se meni maihin taas. Räiskimme siis kuin viimeistä päivää pelastaaksemme kaverimme, joka meni maihin heti. Tää ei selvi sekuntiakaan täällä, nähtävästi. Tarvitsemme uuden suunnitelman. Tehdään näin. Kiitos minun hyvän taktiikkani, pystyn tekemään näin. Ja näin, ja näin, ja näin. Ja teemme tänne tällaisen. Ja se on tuossa. Vittu. Vähän en tohon menee ennen kuin nää kaikki on vittu hoidettu tästä lävältä. Vittun Datsun. No, se oli siinä.